Suomalaista tanssimusiikkia tukemassa. Vuokraturva ja myyntiturva. Tervehdys, Matti. Terve. Kiva nähdä taas pitkästä aikaa. Kuin myös. Olet järjestänyt hyvät bileet taas. Kiva. Miten kesä meni? Kesä meni... Itse asiassa mä tykkäsin tästä kesästä. Ei ollut ihan niin kuuma kuin viime kesänä. Sopivasti oli kumminkin lämpöä. Ja töitä on ollut tosi kivasti. Ja ihmisiä on ollut liikkeellä. Pidikö se yhtään lomaa? Heinäkuun alussa pidettiin 2 viikkoa lomaa ja silloin mie kävin siellä minun kotiseudulla tuolla Lapissa asti ja Kilpisjärvellä ja vähän joka puolella siellä pyörittiin. Kalastelitko? Meillä oli tarkoitus mennä Tenojoelle kalaan ja nyt kaikille Tenon luvanhaltijoille viestittäisiin lupapolitiikka vähän helpommaksi. Ei saatu lupia, ei päästy kaloihin. Ei saatu nyt kalavaleita sitten. Ei saatu, mä olisin varmaan saanut silmien välikin tämmönen ja niin päin pois. No mitäs, nyt ollaan laivalla. Mitä syksyyn kuuluu? Nyt ollaan tosiaankin täällä laivalla. Erittäin hieno keikka. Tupa oli tosi täys. Hienosti olet järjestänyt homman. Syksy on aika kivasti töitä ihan tuonne marras-joulukuulle saakka. Saadaan mennä joulukuun puolessa välissä suurin piirtein jäämästä lomalle. Ja vietään joulu ja uusi vuosi ja välipäivät siinä lomalla. Sitten tammikuussa lähdetään taas uusin voimin. Mutta sitä ennen tietysti meillä on tämä loistava risteily, missä on Souvarit ja Finlanders ja me 24.11. Niin, silloin luvattiin, että pidetään porukalla oikein kunnon pikkujoulut. Kyllä. Mitä sun mielestä sisältyy kunnon pikkujoulut? No, kunnon pikkujouluthan on, nehän ei voi olla muuta kuin 24.11. Silja Euroopalla, missä on loistavaa ruokaa, paljon musiikkia, paljon ihmisiä, taatusti lämmin tunnelma. Siitä se rakentuu. Ihmiset tekee juhlasta juhlaa. Onko sulla mitään hyvää tai huonoa muistaa pikkujoulusta? Hyviä on paljon ja huonoja ei vitti kertoa. Ei ollenkaan, eikä yhtään pikkusää vaan. Ei, siellä oikeastaan kaikki pikkujoulut on ollut kohtuun kivoja. Voi vaan vääntää kenenkään kanssa kättä, siitä mulla on huonot muistot jostain 80-luvun alusta. Voitin kyllä sen käden vääntää. Kiitos.